Haluatko tietää mitä aarteita löytyy ovikotelusta? Tässähän ei kato ovipahveja ollenkaan. Sitten mulla oli Jere monesti apparina tällä kultiin reissuissa. Tuli tämmösen tuotteen sulkyyhtiä yhdessä. Mut nuohan me kyllä plurrataan, että ennen kuin rahaa alkaa virtaamaan. Niin... Merkistä se on aineesta Monsterin sponsorointiin vai? No jos me vähän sävyä muutettaisiin. Irtokilpiäkin. Nehän voi käyttää vielä uudestaan monta kertaa. Oli täällä röökiäsken puolikoskin. Jähän helvettisi tämäkin. Hän tuntuu, että tää liittyy tohon, että tästä puuttuu toi lukkopisa tästä ovesta. Tää on kyllä sen näköinen, että tonne on kyllä joskus menty väkisin ovesta sisään. Täälläkin on. Täytyy ottaa. Sähköliitä. Mistä vähän tuntuu, että näillä ei kyllä enää tee mitään. Kysytäpä oikein. Tuollakin on yksi tölkki sähköteipillä kiinni tuolla pojalla alta. Silläkin on ihan oma tarinansa, miksi on siinä. Ja siihenkin liittyy messukiin. Me lähdettiin, tää meni ACS. Mehän lähdettiin niinku... Messut alkoi perjantaina kello 9. Me lähdettiin Jyväskylästä ajamalla viemään tätä Helsinkiin. Olisiko ollut 4:30 aamulla. Kaikki muut autot oli osastolla mennyt edespäivänä sinne. No meillä silloin pelaa röökipalo jonkun verran. Sitten tuomattiin matkaa, että eihän nää ikkunat ole. Avattiin sen verran, että me saatiin nämä takaikkunat auki ja päättiin tölkki tuolla sisään tukkaparista. Ja sekin syttyi palamaan jossain vaiheessa. Piti vaan vettä. Meillä oli niin kova kiire, että emme keretty pysähtymään siinä matkalla mihin. Me oltiin niinku tyyliin... Me oltiin 8:30 siellä messuvallassa. Tästä voi ajaa heittämällä sen 3 tuntia ja sitten me piti vielä pestekin oltu siellä. Ei sillä, että kiire olisi ollut, mutta vähän oli hyvin.
Ennen kahta isompaa reikää tarvii vähän jo enemmän täytettä. Ei oo enää näkyviä reikiä. Tavoite saavutettu. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Tarvitaan teippiä. Ei se onnistu. Niinkään mä lopusin toisen teippiä. Siitä on reijät.
reijät ummessa ja hiottuna. No jos oikeastaan sitten vaan pohjamaalia ja kittiä vaan. Mä ollaan täällä paikalla ensin. Kuitenkin. Nyt on sen aikaa, että pidetään hakea porakori. Helvetin pitkiä ruuveja. Mä pyörit pora väärään suuntaan. Eihän sä tämmöskään. Ihmekään kun ei mennyt läpi. No se on jännä kun ei mene läpi, kun helvetti pora pyörii väärään suuntaan. Se on jännä. Jaks tääkin vettä? Ei se justa. Se on hyvä. Se on ihan hyvällä paikalla nyt. Seuraavaksi mun pitäisi, nyt kun nää on tässä suunnilleen hollilla, niin mä teen tähän samaan jutun, mitä mä teen noin vanhoillekin, eli nostan kaarilinjaa. Ja senhän mä teen niin, että mä yksinkertaisesti vaan tuosta ja noin. Leikkaan ton kaaren pois. Mä otan tosta pikkusiivun pois ja nostan sitä ylöspäin. Alakulmat joutuu tekemään sitten uusiksi, mutta se on melko simppeli operaatio. Joo. Kyllähän ne siihen menee.